Mitä sulla on tänään liikassa? Mulla on tänään futista mun mielestä. Mitäs? Siis onks tää auto tullut tänne jo? Saanko mäkin testaa? Meillä on vähän kisa kesken, mutta ehkä ensi kerralla. Ei, mutta meidän pitää kyllä mennä tunnille. No joo, toi on totta. Teidänkin pitää kyllä mennä tunnille. Noa kans. Moi! Moi. Moikka kaikille! Meillä on tänään Labratunnin aiheena nisäkkäiden anatomia ja me aiotaan leikellä rottaa. Ja tuolta voitte hakea kohta hanskat, preparointivälineet, takit ja sitten aletaan hommia. Hei Ope, mulla oli aika tonne erityisopettajalle varattu nyt, niin mä lähden sinne. Okei, me jatketaan täällä sillä aikaa. Sulla onkin opiskelutaidot hienosti hallussa. Tehdään vielä ensi kerralla lukusuunnitelma arviointiviikkoa varten. Joo, kiitos. Moi. Moi. Moi Semi. Moi. Vähän ehkä vaiheessa vielä, että on se tekemistä, mutta kai se siitä joskus valmistuu. Ai moi, mä just kattelin teidän reissukuvia Instasta. Mites teidän Erasmus-reissu meni? No se oli oikeasti ihan huippu. Ihanaa, että meidän koulussa on niin paljon mahdollisuuksia päästä mukaan erilaisiin projekteihin ja reissuihin. Vai mitä Teo? Sähän on Argentiinasta. Onko se viihtynyt meidän koulussa? Joo, totta kai. Se on tosi kiva. Ja myös on ollut kivoja opintojaksoja, esimerkiksi biologian Laura-kurssi. Hei totta, hyvä kun mainitsit. Mun täytyy vähän päivittää mun valintoja. Mä käyn katsoa, onko Sopu paikalla. Moi. Moi. Mulla on valinnat vähän vaiheessa. Ehtisikö auttaa? Joo, totta kai, tuu sisään. Niin, miten mä voisin olla avuksi? Mä voisin ottaa lisää opintojaksoja. Okei, mikä sua kiinnostaisi? Meillä olisi esimerkiksi vuosiyrittäjänä opintojakso. Sitten meillä on aika monipuolisesti noita kuviksen ja liikunnan opintojaksoja. Liikunnasta esimerkiksi palloilun opintojakso. Joo, se kuulostaa hyvältä. Mä voisin ottaa sen. Mä oonkin itse asiassa just lähes futispeliin. Okei, onnea peliin. Kiitos. Moikka! Moi moi!